näin. Nyt te voitte olla valmiina, mutta ei saa liuuttaa. Eli siellä lähtötapo. Pidätte huolen, että kanotin keula ei saa ylittää. Te voitte tulla lähemmäksi, mutta pidätte huolen, että se kanotin keula ei ylitä maalilinjaa. Eli täältä voitte katsoa, että jos ykkönen pysyy paikallaan, niin se on tosi hyvin linjassa. Seiska sieltä voi tulla lähemmäksi, mutta älkää liuuttukaan. Kakkonenkin voi tulla jo lähemmäksi. Välikat, painaa Suli! Kova! Emma! Tulkaa lähemmäksi vaan sieltä loput melojat. Kiinni vaan! Seiska, tule lähemmäksi. Hyvä Anni, työtä! Älä päästä ohi! Valina, välikat!